se Lari. Luulin, että sä haluisit olla sen kavaa frendi. No niin, mäkin luulin, mut nyt se tulee jo mun uniinkin. Yrittäkö vielä jotain, niin mä niittaan sen. Kenet? Miran. Se yritti iskeä Severiin. Onks se muka kiinnostunut tosta? No Nella, kuka susta sitten on kiinnostunut? Onks mun sisko kotona?